Ammut mulle. No mä ajattelin, että sä sillä vetät. Vois lähteä vähän jengaan. Köli vetää ton viulukotelon kanssa, niin siinä on veskarikin ilmeessä. Maalikamera on muuten käytössä. Köli, ei muuta kuin tsemiä. Oli hyvä veto, Köli, ei siinä oo mitään. Hanski on vireessä. Pate ampuu. Patella on tasoittava veto. Köli, oli hyvä veto. Ei, mutta kuitenkin. Seuraava menee. Varo Pate. Joo, hyvä, huusin oikeaan. Joo, Jokkeri, kapteeni Jokkeri menee seuraavaksi. 1-0 on tilanne. Jokkeri kehuu, että hän on vetänyt Hanskille ainakin 50 tai 100 rankkaria tai 1000 tai jotain. 2 on mennyt sisään. Varo vaan, ettei Päätalo ota letistä kiinni, kun se ampuu. Ai. Kyllä promoottori osaa. Original Jokkeri vei tämän Pinkin joukkueen 2-0 johtoon. Nyt on 10 leveli, no se on salettihäkki. Joo. Ei mennyt ihan. Se on erikoinen, ei. 2-1. 10 leveli pisti pallon bussiin. Jäätävää toimintaa. Ja sitten